Tekoäly ja henkilötiedot sosiaalipalvelujen, verokoulutus- ja terveystietojen tietokannoista. Monissa maissa digitalisoidaan merkittävät määrät arkaluontoisia henkilötietoja, jotka koskevat muun muassa henkilön sosiaalipalvelujen tarvetta, koulutushistoriaa, verotietoja, työllisyystilannetta ja terveystietoja. Saatavilla olevan datan lisääntyessä tekoälyä voidaan hyödyntää uusilla tavoilla. Tekoäly tunnistaa datasta toistuvia kaavoja, jotka jäisivät havaitsematta ilman sitä. Tämä voi vaikuttaa merkittävästi esimerkiksi syövän ja erilaisten aivosairauksien, kuten dementian ja Parkinsonin taudin tutkimukseen. Viranomaiset voisivat mahdollisesti yhdistellä näitä tietoaineistoja ja puuttua tilanteeseen ennen riskien tai vaaratilanteiden realisoitumista, vaikka ennusteet ovatkin epävarmoja. Kun tutkijat tekevät tällaisia laajoihin data-aineistoihin perustuvia analyysejä, he hyödyntävät ja yhdistelevät tietoa laajoista tietokannoista, kuten sairaaloiden terveystiedot ja aivokuvat. Tarkastelemalla monien ihmisten tietoja samanaikaisesti, tutkijat voivat havaita datasta toistuvia ilmiöitä tai kaavoja. Tarkastelua ei tehdä yksittäisiä ihmisiä koskien. Usein jotakin tarkoitusta varten kerättyä dataa hyödynnetään muissakin tutkimushankkeissa, joten sinä et välttämättä edes tiedä, että sinua koskevaa dataa käytetään tutkimustarkoituksiin. Kun annat suostumuksesi luovuttaa sinua koskevia tietoja tutkimustarkoitukseen, et yleensä saa mitään tietoa tutkimuksen tuloksista riippumatta siitä, mitä tulokset ovat. Laki määrää, että tutkimuksessa käytettävä data on anonymisoitava, jotta tutkija ei voi tunnistaa henkilöitä, joista data on kerätty. Tällä suojellaan sinun eli yksilöiden oikeutta yksityisyyteen. Vaikka tutkijat siis haluaisivat kertoa henkilöille tutkimuksen tuloksista, he eivät voi. Uudet mahdollisuudet hyödyntää tekoälyä herättävät eettistä pohdintaa siitä, kenellä tulisi olla oikeus kerätä ja analysoida tällaista dataa, kenellä tulisi olla oikeus hyödyntää siitä syntyvää tietoa ja kuinka analyysin tuloksena syntyviin uusiin oivalluksiin tulisi suhtautua.